Mun nimi on Mari ja työskentelen tuolla Punatulkun palvelukeskuksessa Vilppulassa ja toimin siellä geronomina ja tiimivastaavana. Mun työni sisältää asiakastyöskentelyä ja aika paljon omaisyhteistyötä. Autan kaikissa sosiaalisissa asioissa ja sosiaalietuuksien hakemisessa ja myös ihan hoitotyötä teen. Ollut taas kiva antoisa vuoro. Vähän kiireinen, mutta tosi mukavaa. Olen nyt työn ohella opiskellut geronomiksi. Sain Mänttävuoren terveydeltä mielettömän mahdollisuuden jo aloittaa geronomina työskentelemään kesken opiskeluitten. Ja meillä paikallinen sopimus mahdollistaa sen, että voidaan tehdä tuplavuoroja. Sillä tavoin olen saanut sitten ylimääräisiä vapaa-päiviä. Niinä päivinä olen sitten päässyt koulun penkille tai olen pystynyt tekemään tehtäviä kotona. Opiskelujutut alkaa olekin jo siinä pisteessä, että mun tutkimukseen liittyvät haastattelut alkaa olemaan valmiina ja mä rupean nyt sitten tekemään siis opinnäytetyötä. Ja ihan mieletön mahdollisuus, että voin olla muutaman kuukauden tässä opintovapaalla. Tässä näkee justiinsa, että koulutusmahdollisuudet ja kouluttautumista muutenkin tuetaan kyllä tosi hyvin. Mä oon meidän talon pingotäti ja meidän asukkaat tykkää siitä ihan hirveästi. Et meillähän kokoontuu semmoset asukasraadit ja siellä sit yhdessä mietitään, että mitä tehdään arkena ja pingo on ehdottomasti yksi tärkeä juttu. Kuka täällä? No oon lähdös hierontaan, mikä on ihan mahtavaa, että työnantaja antaa e-passirahaa, mitä voi käyttää hyvinvointijutuissa esimerkiksi hierontaan. Mun perheeseen kuuluu mies ja kaksi poikaa. Me eletään aika tavallista perhe-elämää. Lähdetään miehen kanssa mönkkärillä jäälle ajelemaan. Paljon ollaan luonnossa ja asutaan vähän metsän keskellä, niin luonto kuuluu meidän vapaa-aikaan kyllä. Pihlajalinna takaa mulle hyvän työpaikan ja työmotivaation. Mä saan kehittää itseäni ja omaa ammattitaitoani ja mua tuetaan siinä tosi hyvin. Ja Pihlajalinnalla on myös hyvät uramahdollisuudet.